remixit niistä biiseistä on todella kova. But don't forget to eat cake. Sinun pitäisi pitää että sä kuvaa niinku molempia, molemmilla kameroilla yhtä aikaa. Niin se pelaa jokin. No ei mitään, mä olen nyt lanseen näyttänyt kertaa. Mikä tuo? Lammas. Samma. No. Täällä, mulla on kuu lammas. Same mistake again. Again. Äkkiä kiirehtikää sieltä kakulle, niin päästä ihan vitun pitkään. Kyllä meidän pitää pelottaa peli sille läpi, että ei kumpikaan osu kuoppien kertaan. Sitten lähdetään pois. No! Kakkua! Ei! Kakku. Ei. Sen ei tarvii. Uus. Jop. Stranger. I fell 4 times. There we go. Converted to repulse. Repulse. Tuleeko se sellainen juttu, että just tota juttu, niin pose ei tee? No viimeksi sen tuli kukkia. Se varmaan oli, kun meidän suorit, se oli parempi. Oikeesti tästä kokeilla ihan sillä päällä oikeesti syppää. Mitäs mun pitää niinku oikeesti tässä? Eikö kasvunut on tosi vaikea? Turvalle! Aha, se tuo ei. Se eikö aina ota sitä? No. Tässä on paljon huomioon. Onks mistä sä? Chukissa on varmaan paljon huomioon. No on näköjään, mutta paljon esimerkiksi liikettä. Miksi mä aina pyttän siitä sun reijalla? I jump into your holes. Mutta se ei vissiin vaihe sitä avetta. And now we fail. Mitä se ei enää tiputeli? Wow! Kakkua. Tehtiin vaan kake. Kylmä vielä. Ei. Kylmä vielä. Timmanis. Jief kake, elimmanis. Mä haluan kyllä kerran. Mä haluan tähän mun paikka vaikka. Pitää. Jees! Otin vielä yksi. Joo. Sitten mä oon Aselille. Sitten vaihtan pari. Tero, Eva, Joona ja Akseli. Joo. Missä hän kerros sen läpi? 7. 8 on. Siis tää kerros, missä mä olen tässä 50. XD. Tässä on Legendary ja harvinaisissa aseissa. Legendary aseissa on 100 kenttää ja nelosessa voi muuttaa niitä asioita sille, mihin saa 300 kerrosta muunkin. Joo, no. Testattu. Olen. Toki ihan virallinen Blast Blue tippu, josta siisti, mutta se on niin satunut. Tuossa alkaa mitään hyvää. Nyt se on hauskaa. Tai se tunnelma. Vittu tämä ei ota tätä hyppyä. Tää olisi kyllä kiva, että pystyisi pelaamaan kahdella klassia tässä motella. Joo, tässä on ideana tuo co-op tolle hassusta. No joo, se on paljon. No joo. Innovatiivista kuitenkin sinänsä. Tämä on tosi iso liike, että mä ottaa. No, jump! Tuntuu, Skyward Swordissa taas tuntuu, että ei tarvinnut olla kuitenkaan iso liike, että tulisi kilpiä. Kyllä huolissa taitaa olla kaksi ihmisen käynyt meidän pelannut Skyward Swordia loppuun. Ei! Kyllä huolissa taitaa olla kaksi ihmisen, joiden pitäisi eittämättä pelata
Meillä on kaikilla, kaikilla viitellä on Scarlet Charm, mutta minä ei ole ajattelut se läpi. Niin, se oli se pointti. Pause. Oh, Viola. Ja Tom Brofist. Kato, nyt tuli tosi lankin. Mä tota... Päin. Ja Juona voi oikeastaan tuon vasuron, jos se pitäisikin. No en tiedä. Antti, tässä vaan lähtee. Haluan minä haluaa! Mä otin mukaan! Millä Tero menee kotiin? En tiedä. Nyt sä vetoni vai PL? No. Oh, nyt sä millään. Sä pärjät, sä vaan voi vielä. Siis mitä sä oot rikki sulle? Siis se on se vitu veto, siis se turvavyö on niinku paskana, se keskimmäinen turvavyö. Niin se lukittuu niinku sille, siihen niinku lukkoasentoon, niin se ei nousi, tai ei sitä, sitä lukkoa pois siitä, se penkki ei pysty nousemaan, no. Koska se, se turvavyö vetää sitä niinku, pitää sitä olevaa. On se just se kakko! Mä emme tiedä, että se pitää hypätä siihen. Oliko kakko noin aikaisin? Oli. Joo. Mut se on sellainen korkeus. Meillä se tuli vasta niinku tonnin jälkeen. Aloitteli on helpotusta. Mä pääsin silti pitemmälle myö ekalla kerralla. Tätä on, ois kyllä kiva niinku sä striimissä pelat. Vittu. Kamera yleisöön ja sitten toinen. Tässä on kameraa pelaajiin ja toinen tohon niinku screenille. Damn. Strangers. Viis kertaa. Strangers, strangers. Strangers are the danger. No. No. Nyt täytyy tarvii ihan uskomattoma. Tää ei ota ollenkaan täällä. Minä sanon. Siis... Se on liikaa. Pitää enemmän pysty heittäs. Ei ole niinku tälle. Vai... Yes! Yeah. Yeah. Oh, oh. Tein sen ensimmäisen ihan refleksiä sen katoin sininen. Hei! You're fired! Ai saa! Ai ai ai. Eka oli. Mä tein
sen ainoa saman verran, kun mä hyppään toiseen reikään. Tässä on reijällä silleen niinku. Otetaanko kokeilla yksin pala? No älä oo tommonen. Mä otan toisen. Okei. Okay. Mitä? Nyt meni vähän väärin. Eikö mennä? Näköjään. Tuo olis hyvä, että tässä olisi joku kamera vielä tukemassa noita liikkeitä. Haluatko pelata? Mä oon kyllä pelaa mielessä. Niin, kun moves. Rokava piuha, että ei ole liian tiukalla. Joo. Että ei lentele, mitä jääkö se piuha on sikä. Joo. Cake. Ensi kerralla kaikki tuo omat mopes. Sitten ei haittaa, kuinka mä tein lentit. Jonella ei oo viitä. No! Selvisi. No! Uskomalla päällä on se. Mä olin vähän hämmentävä, kun joku kaveri tuli tänne ostaa, oli kahdella saalla kerrallaan niitä 360 pelejä. Mitä se on? Kaiskintaa vaan. Kolme Call of Duty ja kaksi Battlefieldia, Final Fantasy X2, sitten oli Oblivion. Ei X2 oo. Siis 13-2. Niin. Oblivion. Sillä on kaikki olennaista. Sitten Dark Souls. I feel so sad. Kolme kodia, kaksi tähää, Final Fantasy, Oblivion. Dark Souls. Ei, kameralle. Ai niin, se on se. Onko kummallakka teistä mitään Katarina vielä läpi? On. Mulla on vähän yli puolet kalikosta. Emme kyllä ne ostaa vielä. Mihin toi videomateriaali menee? Varmaan ne. Se on nyt tuo 18. Sä oot YouTubessa! Sä oot YouTubeen vielä toi! Tässä on moja tuo paskin jätkä! No. Se on polttanut tupakkaa mun lastenkaan. Mikä? Siis on se Marko Repaisi ja tupakkaprobleema videomissa se. Se on tässä se kuin impu. Oikeudessa sakkoja. Kyllä se mate ottaa itessä paljon paremmin. Joo, no, no, se on ihan moni täällä. Ota. Mä mullekin sama. Joo. Saanko me kaikki? Joo. Kaikki? Joo. Ei kaikki. Meni jo. Perhanan! Eikö sun pitänyt sun näin? Kaikki. Niin se piti kummoa. Ei! Se piti hypää. Burn! Tehän koko animekonin ajan tuolle kaikki syy, niin sitten saa hirveästi pikkutilta näistä. Jos mä olisin B-shonen, sit se onnistuisi oikeesti. Kai mä oon kertonut sinne, no, meistä kahdesta vaan saa syödä. Jätkien kanssa joskus, silloin kun täällä juopoteltiin, niin päätettiin, että tytöt tykkää sille, kun pojat pussailee keskenään. Niin me oltiin pussailemaan keskenämme ja tytöt eivät sitten pojat tykännyt sen. Ei tykännyt siitä. Ei ne tykännyt. Lähetskö? Ne oli xenofobisia tyttöjä. Ai saa, xenofobisia. Xenofobisia tyttöjä.